Mahtavaa. Tervetuloa seuraamaan meidän Koli, take it away. Ei ihan lähty. Stage fright yllätti samaan tien. Mitäs me pelattamme? CS, boy. Onko näin? Miksei päästä? Eikö aina ei mitään, te et olekaan silverit. Oliko tuo vittuilu? Mä olin menossa Mätsälään sinne mun inttikaveri häihin. Ja meillä on tota nuo meidän opiskelijakortit. Niin niissä ei oo sitä niinku NS... VR. Niin, just sitä VR-mahdollisuutta, että saa se opiskelijahinta. Mm. Ja sit meillä pitää olla NS-kansliasta hakea tämmönen niinku todistuslappu, että me saadaan se opiskelijahinta sitä VR-lipusta. Niin multa ei edes kysytty tätä niinku Suomen täällä päässä. Mut sit kun mentiin PK-seudulle, niin ne konnarit rupes vittuu mulle siitä, että mulla... Siis ne multa ei kysytty täällä päässä edes opiskelijakorttia. Mut sielläpä ne rupes mulle vittuille siitä, että mulla on tää paperilappu. Mä olisin, että minkä mä sille mahan? Siis vittuille niin, sulle? Niin! Kävelivät niinku paikalle, ei edes mitään lippuja tai muuta kyselle, alkoi tota vittuilemaan. Niin, suoraan vaan. Voi vittu, siellä on suomalaisia vastassa. No sitä myös meille hyvältä. Suomi vihu helppo. Eikö se niin yleensä? Mikä astraliseen sitten vie näistä videoista meidän taktiikat? Joo, ei oo siihen, ei oo kyllä varmasti pelkoa. Ai vihu. Oi. Miten vitussa mie selvihin tosta? No niin, break. You got this. No niin, näitä. Clash orki. You got this. Ei oo mitenkään ei luottavaisin mieli. Mä se on. Ei, se oli niin lähellä. Nice try. Täällä on kuitenkin yksi roundi voitit. Niin, vois nää olla ihan vitun paljon paskemminkin tää tilanne. Niin. No ei tää ihan hirveesti paskemmin. Vois kyllä olla. Mites parempi ase maassa? Ei! Vittu! Ei vittu, ei riitä, saatana. Miten se vittu? Ai saatana. Tuli ihan kivimpaa. Anteeksi. Ei mitään. Ei mitään. Tuo mituttas minua niin paljon. No saa. Toinen oli täällä midissä äsken. Paskas. Tuli kahaut. Paskaa peli. Tää on vielä yks. Varo. Brava. Sortti. Housut. Ei mulle sanoo, se kans? Pants. Niillä on vaan yksi ennen jäljellä. Herra jumala. Vittu, nuo on paskoja, ne on hävinnyt meille 2 rundia. Sortilla vielä. Hyvä! Nois. Vois kirjoittaa tuohon jotakin hauskaa. LOL. Noobs. Eikö sitä... tämmönen niinku teropainotteinen mappi on? Äijille, sulla on siipu. Vittu, meni just etteensä! Sorry. Ei vittu. Kyllä kuvasta tätä meidän peliä niin saatanaan hyvin. Oli se lobby, vittu. Lobby
vittu päättää, että tähän vittu hirveä. Te olette minissä. Arties kertoo, että se pläsää. Sitten Joonas tulee katsoa nurkan takaa. Sitten Arto on pläsännyt Joonaksen. Ja Arto lähtee hyökkäämään ja Joonas on pläseissä ja Arto kuolee. Meikä tää Joonas on vittu tuolla... Tuolla... Mikä tää on? Ei, Jim. Ei, nyt me tiedä. Kaikki ostaa negevit. Terve miehe, hello. Ei mitään. Ootteko te venäläisiä? Ruski? Dobry večer, drusina. Ei mitään. I take that as a yes. Voi vittu portta sen. Hyvä. Se ei tippii sieltä kuuella. Mitä vittu tuossa tapahtuu? Lisna, молодец, молодец, молодец. Dankeschön! Mitä vittu se sanoi? Do you guys speak English? Хорошо, хорошо, я понял, буду по-английски. No, я English... Ah, да, да! Да, да. You speak Finnish? Да, я по-фински говорю. Нет, это вито. Мито, вито... Ei, se kiroili suomeksi. Sneaky peeky. Tää on pommikin. Selästä. Reitti kuoli, säätä. Отлично, вот как раз это что говорил, понимаешь? Вот когда ты начинаешь делать так, как я говорил, тактика. Nice, man, nice! What are you doing? It's nice. Just one tap. You fucked up. You should kill yourself. Okay. Follow me, follow me. Yes, you, no, quiet. You have to go quiet. Gotcha, gotcha. It will work, you'll see. Gotcha, man, gotcha. Hey, hilja, Arto. Guys, please crouch, please crouch. Better recoil. This is the turtle tactic. You see, go, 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 now go, now go. Let's go, push, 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 push. Mä olin kyllä niin huonolla paikka, se on siinä pommin luon. What? What the fuck? Tuu Fittu. Tuli sydämestä. We can still come back from this. Yeah, yeah, sure. It's a city side map, of course. Tää on mun mielestä ehkä niinku suurin kehitys, mikä tässä on ollut, että nää jätket on alkanut oppimaan puhumaan englantia. Edes. Näittekö? Mitä vittu? Easy. Edes. Mut näittekö? Let's go all B. Näittekö te sen? Okay, I'll trust you this time. Ei tällä paskalla osu mihinkin. Voi vittu vittu! Let's go. Pommi tää. Kuka sinä minun takana? Vittu! Minä mä sanoin, että mä otan... Mä sanoin väistä, että otan saakasta. Et oo tosissas. Haisilla on aika mielenkiintoinen tuo profiilua. Kyllä. Ricardo Milos. Rajat ja pommi kiinni. Äijä niinku oikeesti laittaa tämän mun sensuurikäden koetukselle. Sehän apus kaukella ilas. Muista nimeestä. Demonetizer. Joo, samaa mieltä. Eikö vittu mukaan osunut pää? Tule, Kalli, I'm proud of you. Testikö muuten, että hentai heaven is back on? Kyllä. Yes, oli kun heti kun kuuli uutiset, niin piti käydä tarkistamassa. Koko tää rakennus, lattiasta kattoo, pelkkää kevlaria. Fuck that.
Mennäänkö alhaalta meidän? Saatana näitä virolaisia insinöörejä. Let's go, let's go! Tässä virolaiset insinöörit olla palkkapäivää hakemassa. Ohjelman kuvatessa ei loukattu. Mennään. Miten ei yksikään noista vittu osunut sitä päähän? Piikkaatko vasemmalle? Komiikan multihuipu. Pikkat vasemmalle. Siinä on jo. Nice. Chillisti. Oi. Pura. He's gonna fish, defuse. He's far away. Left! Damn! You did well. Okay. Just need to warm up. 95 tehty yhtään ei. Siitä ilman fragi. Ei nyt vittuu sit. Mitä? Voi vittu. Ei. Oho, aika monen briefaari tuli kyllä siinä.